Oikein hyvää itsenäisyyspäivää aivan jokaiselle. Mä ajattelin tehdä tämän videon sen takia, että mä oon nähnyt aika monta julkaisua, jossa sanotaan, että minä en tänään juhli Suomen itsenäisyyttä. Minä en kunnioita Suomea, koska Suomi ei ole toteuttanut asioita XXX, joita minä haluan. Mä olen eri mieltä tästä väittämästä. Kyllä. Mä olen samaa mieltä siitä, että Suomessa on aika paljon asioita, joita tulee muuttaa poliittisella päätöksenteolla, eikä Suomi missään nimessä vielä tänäkään päivänä ole täydellinen maa. Mutta estääkö se minua juhlimasta ja olemasta onnellinen Suomen itsenäisyyden puolesta? Ei. Suomen itsenäisyys on ennen kaikkea sitä, että sinulla ja minulla on oikeus vaikuttaa Suomen tulevaisuuteen, eikä se ole minkään vieraan vallan käsissä. Että tästä syystä arvostan suuresti itsenäisyyttä. Jos me ajatellaan 40-lukua, jolloin Suomi joutui puolustamaan omaa itsenäisyyttään oikein, oikein niin kuin toden teolla, jossa sat, sadat tuhannet, miljoonat ihmiset uhrautuu eri tavoilla puolustaakseen Suomeen, niin rintamalla kuin kotirintamalla, niin oliko Suomi silloin jotenkin täydellinen valtio, jossa kaikki ihmisten oikeudet ja muut oli täydellisiä? No ei varmasti ollut. Ja oliko ihmiset silloin erimielisiä, erimielisiä poliittisesti eri asioista? Voi kyllä oli. Mutta mikä näitä ihmisiä yhdisti? Niitä yhdisti se ajatus siitä Suomesta, että näillä ih meillä ihmisillä Suomessa on oikeus muokata Suomesta juuri sellainen valtio kuin me halutaan tulevaisuudessa. Ja se rakennustyö ei tule koskaan loppumaan. On aina asioita, joihin politiikalla voidaan vaikuttaa. Ja on aina toi niin, valtio, joka ei tule koskaan olemaan täydellinen tai valmis, vaan sitä muutetaan pikkuhiljaa asteittain kohti parempaa suuntaa. Ja näin ollen nämä ihmiset silloin kokivat, että kyllä, Suomi on puolustamisen arvoinen. Ja sen takia on mun mielestä suorastaan halveksuttavaa tehdä julkaisuja Suomen itsenäisyyspäivänä korostaakseen omaa identiteettiensä sillä, että minä en juhli Suomen itsenäisyyttä, koska joku asia on pilalla X. Kuulkaa, se on semmoinen juttu, että jos sä haluat vaikuttaa näihin asioihin, jotta Suomi olisi sinun mielestäsi parempi paikka tulevaisuudessa elää ja asua, niin ole hyvä ja lähde muokkaamaan sitä. Sitä varten meillä on demokraattinen järjestelmä tässä hyvinvointivaltiossa nimeltä Suomi, jossa jokaisella Suomen kansalaisella on oikeus vaikuttaa tämän maan tulevaisuuteen. Näin ollen, mä toivon, että hieman mentäisiin takaisin itseemme, ja mietittäisiin, että mitä se itsenäisyys ihan oikeasti on. Se on sitä itsenäisyyttä, että sinulla ja minulla, kuten aiemmin sanoin, on oikeus vaikuttaa Suomen tulevaisuuteen. Ja tästä syystä mä oon äärimmäisen kiitollinen niille ihmisille, jotka on ollut rakentamassa Suomea, jotka on uhrautunut Suomen puolesta. Ja olen kiitollinen sekä itselleni että siellä ruudun puolella teille kaikille muillekin, jotka tänä päivänä on rakentamassa Suomesta vielä parempaa paikkaa asua ja elää tulevaisuuden lapsille. Kiitos ja moi!